Ciao, meikäläinen olet ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa me pelaillaan Bed Warsia taas täällä Hypixelin servereillä. Ja syy, miksi me pelaamme Bed Warsia taas, on se, että viime kerralla, kun mä laitoin noita kortteja sinne ja pientä äänestyssettiä, niin 52% ihmisistä äänesti, että pelataan Bed Warsia. 14 taisi olla Skywarsille. Ja sitten siellä oli Hunger Gamesia ja Britkisiä vaihtoehtona. Mutta nyt mä kysyn täältä, että mitä seuraavaksi tehdään, mistä olisi hyvä tehdä videota. Ja mä teen seuraavaksi siitä videon. Eli vaihtoehdot on Britkes, Hunger Games, Bed Wars, Sky Wars ja Build Battle. Ja toivottavasti tykkäätte. Jos tykkäätte, heittikää peukkua. Ja tosiaan tilatkaa kanava tosta alta. Arvostan jokaista tilaajaa ja jakakaa kanava, mutta mulla ei ole tähän alkuun oikeastaan muuta, joten katsotaan millaiseen peliin me tänään joudutaan. Tosissaan tervetuloa tänne Bed Wars -matsin pariin. Tää on ihan mielenkiintoisen näköinen mappi. Ei mikään liian iso eikä liian vaikean näköinen, joten mä uskon, että mä pärjään täällä ihan hyvin. Ensimmäinen asia, mitä me voitais tehdä nyt tässä, olisi tietenkin, että me suojataan meidän sänky. Ja se onnistuu tosiaan näin. 2 kappaletta vuolia, 1 oukki. Wood plankki. Ja noin, ja sit noin, ja sit noin, ja sit noin. Tosiaan... Heittäkää tosiaan tykkäystä tälle videolle, jos tykkäätte. Ja katsotaan, että kuinka moni teistä tykkää tästä videosta. Ja jos te laitatte jotain muuta kuin liken, niin kertokaa kommentissa toki syy miksi. Ja. Tosiaan, mitäs ootte mieltä meikäläisen hienosta joulupukkiskinistä, joka näkyy tuossa itse asiassa ihan alussa. Se oli aika nätti omasta mielestä. Ihan tosiaan itse tein tässä ihan lähipäivänä, joka oli siis tänään oikeasti. Hetkinen, miksei meillä ole chestiä täällä? Hetkinen! Yes. Keke. Mä tarttisin yhden vielä. Anna pieni sieni. Yhden siis kullan. Yksi kulta, kiitos. Päästänköhän mä täältä jotenkin fiksusti. Okei, se kuoli. Haha! Jeggu. Nyt oli aika jeggu, hei. Tosiaan, nyt voidaan mennä tästä vaikka tänne Timottisaarelle. Ja koitetaan saada meille vähän Ei tähä tonne meidän saarelle suoraan reittiä, ettei kukaan mene heti rikkaa meidän sänkyä. Oh god. Jes. Nyt juostaa pois. Itseasiassa mä haluun ne timantit. Nyt juostaa ja kovaa. Hopi. Musta tuntuu, että se ei uskalla enää rushia nyt. Se on niin pahasti pulassa sen kamojensa kanssa. Jostain tästä meidän omalle saarelle. Voi herra jumala, kun rollbackkää niin paljon täällä 1.12. Onneksi oli vielä yksi blokki.
facility tosta ja tosta of course. Vähän kuumottelee, koska mä en yhtään tiedä mistä yksi on. Se on tuolla. Sinänsä meillä ei mitään hätää. Otetaan tästä blokkeja muutama kappale. Ja meillä on timantteja, joten tehdään näin. Ja tosiaan niin kuin mä sanoin, niin mä en halua tehdä tästä suoraan reittiä omalle saarelle. Elikkä se olisi heille vaikeampaa sit niinku rushia. Okei. Pystytään täällä. Hetken aikaa. Okei, mun pedi on melkein ainoa. Jotain enää jäljellä. Ja se on mun mielestä hyvä pitää niin. Okei, hyvä, se ei tajua, että mä tulin tänne. Mitä se tekee? Se blokkas. Koska siis se otti ihan pirun kauan tota damagea. Otetaan tosta vähän parempi bovi ja pari arruvia. Olis kiva pystyy liikkuukin. Otetaan tosta parannetut noi. Sitten otetaan tommonen ja tommonen. Meillä jää vielä 60 kultaa. Pystytäänkö me... Onks meillä iron house? Joo, on. Tehdään niin, että käydään tossa hakee meille timantteja ja käydään upgradeaan meidän housuja tai itse asiassa kamoja ylipäätään ja koitetaan saada siitä vähän protectionia meille. Koska ei saa koskaan pelailla ilman suojausta, if you know what I mean. Niin aina pitää olla protection sun iron armoreissa. Sitähän mä tarkoitin. Ja tuota... Oho. Tää hyppy tuntuu jotenkin oudolle tässä. Kun näen tämmösiä NS-slabejä. Tai semmosia ihan kevyitä kerroksia. Jes. Wrecked. Tuolla on sen saari. Ja se ei syntynyt uudelleen. Selkeä. On oikeastaan vaan aika hyvä. Onks tällä toi? Sänky ok. Miten mä putosin? Älä oo tosissas. No okei, silloin ois ollut sänky, joten ihan sama. Mut nyt vähän kyrsii, pakko myöntää. Sitten on goldia. Meni sinne. Of course tommonen. Noin, sit mennään. Paitsi että me tarvitaan blokkeja. Paitsi että me tarvitaan niitä blokkeja. Kiva homma. Oikein mahtava ja mainiota. Ja mä putosin taas! Älä jaksa olla näin ilkeä. Vaan se olisi 1-1. Missä se tyyppi menee edes? Mä en oikeesti esti jää, mä en tiedä haluuks mä tietää. Okei, otetaan nyt vaan blokit tästä. Sitten mennään tonne toiselle saarelle. Onks meillä nyt se sharpness-juttu kumminkin on? Hyvä. Saataan pitää se. Meillä on varmaan protectionit kanssa. Jes. Ne on kunnossa. Gifts drop to diamond generators. Okei. Okay. 12 goldia. Okei, okay, no me ei ehkä nyt niitä oteta, että mennään tänne. Otetaan nää diamondit tästä ensinnäkin. Sitten käydään hakea täältä vähän. Mitä nää on? Emeraldeja. Käydään hakemaan täältä vähän diamondeja. Mä en silleen halus jättää mun pediä kovin silleen suojaamattomaksi. Niin silleen pitää vähän juoksennella täällä.
sitten niinku pääsen vielä takasikin. No niin, mennäs nyt takasin tonne meidän saaren lähelle edes. Me ei tarvii syppiä ne ylös. Päästään näinkin aika hyvin. Okei, no niin. Katsotaan, onks tänne tulossa milloin. 7 sekkaan voidaan ottaa yksi emeraldi tästä. Koska se voi olla ratkaiseva. Noin, nyt meillä on 7 emeraldia. Hetkinä. Joo, kyllä mä ootin sen. Nyt meillä on 11 tämmöstäkin. Saa nähdä, miten tää peli menee. Mä oon vähän suolani edelleen siitä, että mä putosin siitä. Et mitä mä otin edes niin paljon knockbackia, mutta... Kampärien. Mitä? Oli tarpeeksi goldia tuohon. Mutta nyt prottuu tästä vähän. Yksi timantti tarttis. Okei, otetaan parikymmentä sekkaa, me saadaan se. Tuosta. Joo. Mennään tonne saarelle tossa meidän vieressä. Ja koitetaan saada siitä muutama goldi lisää. Meiltä vähän puuttuu nyt. Goldia, niin koitetaan saada normipovi. Jos me ei saada sitä poveria. Tuskin saadaan. Okei, saadaanpas. Yes. Emeraldia melee tuolta. Ja sitten. Ei. Ei saada tollaista. Eikä mitään noista. Ei tietenkään. No, sit mennään ilman enderpearlia. Ja yhdellä kaplella. Ja mä tuun katua tätä tosi paljon. Ja mä en protection upgradeannu mun armoreita vielä. Pitää se tehdä tietenkin ennen kuin. Me mennään ja kuollaan sille. Noni, plottu 3. Nyt pärjätään. Missäkään tää tyyppi vetää ihan oikeasti? Mä en oo nähnyt sitä vähän aikaa. Mikä värinen se oli? Se oli keltainen. Se on tuolla sitten. Se on siellä kämppimässä sitten. Selvä. Noniin. Se on melkein pudotettu siitä. Okei, okay, mennään tänne päin. Fall back. Mulla loppu arrovit. Voi herra jumala. Yes. Sitten mennään. Tänne. Pärjään täällä ihan hyvin. Hetkinen, se disconnectas. Se taisi luovuttaa. Joo, ennen kuin se kuoli. Onks tää peli tässä? Yes, se oli siinä. Se luovutti. GG. Kiitti, kun tosiaan katsoitte tämän videon. Jos tykkäsitte, heittäkää tykkäsi. Tilatkaa kanava, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Mutta me nähdään seuraavassa videossa. Joten se olisi siihen asti. Ciao.